sata. Oikea käy 120. Vasen helppo, 120. Pikkunyppi vasen eri, 6. Oikea käy lyhyt, 7. Vasen plus ahdas, tumppu, 150. Oikea 4, nyppi vasen plus pitkä. Ja huomio, oikea eri lyhyt, 6. Vasen plus 7, oikea go pitkä kääntyy, tolppa. Ja nyppi 4, vasen go pitkä loiva, 250. Nyppi oikein helppo lyhyt vähän sisältä, pysy 6, vasen eri 102, vasen täysmiinut yli, huomio 100, nyppi keskeltä, vasen täysmiinut heittää 100, nyppi oikein K loiva, älä tolppa, pysy 5, vasen K pitkä loiva sisältä, aukee vähän 4, oikein eri vähän sisältä 7, vasen helppo 120, oikein K kirraa tumppuvara tolppa, 120. Tarkkana oikee K pitkä pitkä kirraa nypylle. Pysy 3. Vasen K pitkä 4. Vasen K kääntyy hämää. Ja nyppy 4. Oikee tiukka tolppa kirraa vähän nypylle. 6. Vasen plus 4. Oikee helppo 4. Vasen K loiva tolppa kirraa vähän. Ja nyt odota oikee plus ja vasen eri. 5. Nyt oikee täysin 120. Vasen K pitkä aukee ja jatkuu. 100. Pikku nyt odota vasen plus pitkä pitkä kirraa vähän. 152. Nyppy täys 100. Pikku nyt oikee plus pitkä kirraa K ahdas. 120. Oikee plus tukku ja vasen 3. Nyppy odota oikee K kirraa. 4. Vasen K pitkä kirraa 120. Nyt odota oikee tiukka. Huomio 4. Vasen plus lyhyt 3 oikee miinus kirraa vähän älä. 4. Vasen tiukka pitkä tumppu. Ja oikee plus 4. Nyt vasen K aukee heti 8. Nyt oikee K loiva pitkä pitkä jatkuu yli kirraa tolppa. Ja vasemmalle, vasen plus jatkuu, vasen eri ja huomio nyppy, oikee täys 120, nyppy 10, vasen miinus risteys, maali, 200. Hae, nyppy vähän oikealta, odota, vasen täys 5, nyppy 100, vasen K lyhyt, risteys röykky, 7. Vasen eri maali 200. Feel the adrenaline in a world rally car. Get WRC Plus with exclusive onboard videos now.